Koti on paikka, jossa pitää voida hengittää huoletta. Mursek Eco auttaa pitämään rakenteet kuivina ja sisäilman raikkaana. Se pysäyttää kosteuden nousun jo ennen kuin ongelmat alkavat. Se on erityisen hyvä ratkaisu vanhempiin koteihin, joissa on riskirakenteita. Se toimii sähkömagneettisella pulssitekniikalla täysin ilman kaivuutöitä tai rakenteiden purkua. Asennus on nopea ja vaivaton. Laite kiinnitetään vain 3 ruuvilla. Se toimii huomaamattomasti taustalla ja säästää sinut isoilta remonteilta. Terveemmät rakenteet tarkoittavat myös parempaa sisäilmaa. Kun haluat suojata kotisi helposti ja tehokkaasti. Mursek Eco. Pieni laite, suuri vaikutus.